jotain voittia. 103 Lieksan urheilijat Evelina Ryynänen. 105 Joensuun Kataja Hanna Siiskonen. Ja 105 Lieksan urheilijat kakkonen Annika Piiparinen. Näin alkoi viesti. 4x50 metriä, tytöt 11 vuotta. Ja tässäkin muistakaa juosta omaa rataa koko ajan. Joensuun Kataja. Kyllä se Kataja johtaa. Joensuun Kataja johtaa. Ja viimeisen vaihtoon. Nyt sitä putoisi tapulla joltakin porukulta, mutta Kataja voittaa tämän, miten tahtoi. Ja sitten toiseksi tulee velalta kolme Pyhäselän urheilijat. Ja kakkonen Jutta Nuun. Onko ensimmäinen vaihto jo valmis? On sitten toinen vaihto. Vieläkin on valmis. Siinä on Minnea Suhonen, Silja Lappalainen, Iida Suominen ja Laura Karjunen. Ja myöskin viimeinen vaihto on valmiina, eli Maija Ilta. Kuulemma alkoi jo. Kuulut jäi kenen mukaan, mutta kyllä nämä juoksijat näyttävät tietää, mitä pitää juosta. Mikä jokainen juoksija on ratsa. Katsotaanpa nyt. Niin otetaan kolme. Otetaan neljä tulee parhaiten, eli polvijärin urheilijat. Viimeisen vaihtoon polvijärin johtaa ylivoimaisesti. Sitten on toisena Lieksan urheilijat kolmonen. Näin Polvijärvi ja sitten Lieksan urheilijat. Ja siinä meni sitten Lieksan urheilijat neljä. Siellä ensimmäisessä vaihdossa pitäisi olla rata kolme. Maria Suhonen Lieksan kolmosista. Sitten myöskin rata neljä Liina Kuikka. Polvijärven urheilijat. Rata 5, Lieksan urheilijat 4, Niina Havu. Ja rata 6, Pyhäselän urheilijat.